Osakesijoittamiseen liittyy valtava määrä erilaisia tunnuslukuja ja mittareita. Niiden tarkoitus on yrittää selvittää, että onko osake hyvä tai huono sijoituskohde, eli onko se halpa tai kallis. Näitä mittareita voivat olla esimerkiksi PE, PB, PS, EV Sales ja erilaiset muut mittarit, joiden avulla yritetään kartoittaa, milloin kannattaa siihen tiettyyn osakkeeseen sijoittaa tai onko se vaikka edullinen suhteessa vertailuryhmäänsä. Mihin tunnuslukuihin osakesijoittajan sitten kannattaisi kiinnittää huomiota? Mitkä ovat osakesijoittajalle ne tärkeimmät tunnusluvut ja mitä niillä mitataan? No, tunnetuin tunnusluku on varmaan tämä price earnings-luku, eli P-luku, jolla mitataan, että kuinka monta vuotta kestää yhtiöllä, jotta se on tienannut tämän osakkeesta maksetun hinnan. Se ei ehkä kuitenkaan sitten sijoittaja täysin niin kuin autuaksi tämä tunnusluku, vaan aika usein sitten ammattilainen käyttää myös sen lisäksi näitä EV-EBITDAa ja EV-EBIT-tunnuslukuja, joka sitten kuvastaa niin kuin sitä, että firman kokonaisarvo suhteessa käyttökatteeseen sekä operatiiviseen tulokseen. Ja tämä tunnusluku on ehkä helpompi vertailla firmoja keskenään tällä tunnusluvulla, koska se ei ota kantaa firman pääomarakenteeseen. Ja sitten tietenkin on hyvä muistaa sellaiselle sijoittajalle, joka haluaa jatkuvia tuloja, niin kannattaa ehkä katsoa tämmöisiä osinkoja, kassavirtapohjaisia tunnuslukuja, että katsoisin osinkotuottoa, vapaan kassavirran tuottoa, ja sitten on ehkä hyvä katsoa sellaista, että jos haluaa hyviä jatkuvia osinkoja, niin mikä on suhdeluku, osinkojen suhde firman tulokseen, ja ei varmaan ole kestävällä pohjalla, jos firma maksaa joka vuosi yli 100% tuloksesta, nettotuloksesta osinkoina, ja silloin voisi ehkä hälytyskellot soida, että osinkot mahdollisesti tulla jossain vaiheessa leikkaamaan. Niin, eli korkea osinkotuotto ei välttämättä ole sitten aina se hyvän yrityksen merkki. No, kannattaa ainakin katsoa, että osingot on rahoitettu kassavirralla, että niitä varten ei jotain velkaa. Ja sitä kautta, niin jos on hyvä kassavirta, niin varmasti voi maksaa hyviä osinkoja myös tulevaisuudessa. No, miten sä sitten kuvastaisit, että miten se EV eroaa sitten siitä hinnasta, jos sä sitä pääomarakenteen merkitystä vähän avaat vielä? Joo, että ehkä muutaman esimerkin kautta voisi sanoa, että ehkä P-luvulla, joka on siis kuvastaa enemmän tätä niin kuin hintaa suhteessa siihen niin kuin nettotulokseen, ja jossa esimerkiksi firma saattaa näyttää tosi halvalta P-mittarilla, mutta firma on esimerkiksi tosi velkaantunut, ja sitten jossain vaiheessa, jos ei olekaan enää niin hyvä päivä ja tulos kääntyykin, niin sitten tämä firma onkin ehkä aika riskisijoitus osakkeenomistajalle. Ja sitten vastaavasti ehkä joku firma, jolla on vaikka nettokassaa taseessa, niin saattaa näyttää tosi kalliilta P-mittarilla. Ja sen takia, että jotta tätä firmaa vaikka vertaa sit suhteessa niin kuin alan muihin toimijoihin, niin olisi parempi katsoa tätä niin kuin EV-pohjaisia mittareita, joka katsoo sitä niin kuin yhtiön kokonaisarvoa. Ja silloin se ottaa huomioon niin kuin tämän kassan vaikutuksen. Mitä toimialakohtaisia eroja kannattaa ottaa huomioon tunnuslukuja käyttäessä? Ehkä pääsääntö on varmasti se, että kannattaa usein verrata firmoja, jotka on samalla toimialalla keskenään, niin se auttaa jo paljon, koska on selvästi esimerkiksi huomattavissa nyt markkinoilla, jossa sulla on ollut aikaisemmin markkinaturbulenssia, niin sijoittajat ovat ostaneet paljon defensiivisiä yhtiöitä ja niiden arvostuskertoimet ovat nousseet. Sitten toinen hyvä huomata on esimerkiksi syklisellä alalla, jossa kertoimet ehkä vaihtelee riippuen siitä, missä kohtaa yhtiö on siinä syklissä, niin kannattaisi katsoa valuaatioita vähän niin kuin pidemmällä aikavälillä, että miten yhtiö treidaa vaikka suhteessa viimeisen 3 vuoden keskiarvoon. Et siellä helposti voi käydä esimerkiksi tämmöinen tilanne, että sä voit katsoa, että yhtiö näyttää absoluuttisesti aika korkealta hinnoiteltuna, mutta sitten me ollaankin vaikka syklin niin kuin alhaisimmassa päässä, jossa sulla on niin kuin alhainen tulos, mutta markkina tällä hetkellä jo niin kuin diskonttaa sitä käännettä. Ja tämä saattaisi niin kuin ollakin oston paikka, kun taas sit pelkästään tuijottelemaan tunnuslukuja, niin sä saatat päätyä niin kuin erilaiseen johtopäätökseen. Ja sitten tietysti, jos puhutaan vaikka niin kuin finanssisektorista, niin se on sitten jo ihan oma maailmansa, että siellä sitten katsoisi just näitä niin kuin osinkotuottoa ja ehkä price to book multipeli, joka sitten on enemmän tällainen tasemultipeli, niin on varmasti sellainen, jota katsotaan niin kuin finanssisektorilla. Joo, eli pelkkää tunnuslukua tuijottamalla ei kannata tehdä sijoituspäätöstä, vaan pitää aina miettiä, että mikä on toimiala ja mikä on suhdannevaihe esimerkiksi. Ehdottomasti, joo. Mikä on suurin virhe, mitä sijoittaja voi tehdä tunnuslukuja käyttäessään?
No ei kannata keskittyä siihen yhteen tunnuslukuun, että usein sitten jos päättyy, että firma voisi olla mielenkiintoinen sijoittaa, niin kannattaa tutustua myös niin kuin ihan tuloslaskelma- ja taselukuihin. Ja kannattaa katsoa esimerkiksi firman edellistä kasvuja ja kannattaa katsoa kannattavuutta ja kannattaa katsoa sitä, että kuinka velkaantunut firma on ja sitä kautta tehdä vähän niin kuin syvällisempää analyysiä siihen yhtiöön. Ja sitten kun puhuttiin näistä syklisistä firmoista, niin kannattaa ehdottomasti sijoittaa enemmän ajan yli, niin silloin välttyy sillä, että menee mukaan osakkeeseen just siellä syklin huipulla. Ja sitten ehkä haluaisin kannustaa siihen, että jos on vielä enemmän aikaa, niin kannattaa vierailla yhtiön kotisivulla ja siellä usein löytyy tämmöisiä videoklippejä, missä pääsee kuulemaan, kun johto kertoo yhtiöstä ja silloin saa aika hyvän käsityksen siitä, että mitä yhtiölle kuuluu ja miten sillä menee. Markkinoilla on varaa olla väärässä pidempään kuin sinulla oikeassa. Tämä sijoitusmarkkinoiden lentävä lause kertoo tilanteesta, jolloin olet ehkä löytänyt aliarvostetun osakkeen ja sijoittanut siihen. Se kuitenkin säilyy aliarvostettuna vaikkapa markkinoiden tai talouden tilanteesta johtuen ja päädyt makuuttamaan rahojasi huonosti tuottavassa sijoituksessa.